Tässä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa olen ottanut tavoitteekseni menestyksekkäiden kauppiaiden kerhon kokoamisen. Painarikaupan oppipoika on suunnitelma, jonka loin yhtä tarkoitusta varten, eli kootakseni joukon ammattilaisia, jotka auttavat toisiaan menestymään. Etsin oppipoikia. Ei ole väliä, oletko täysi aloittelija vai kokenut veteraani. Tärkeää on se, miten pitkälle voit päästä avullani. Tämä on mahdollisuus lopettaa työnteko ja alkaa ansaita rahaa. Se toimii niin, että saan onnistuneista kaupoistasi palkkion. Tämän takia ymmärrät, miksi haluan sinun menestyvän. Binary-kaupan oppipoika on projekti, jossa menestyksekkäät kauppiaat auttavat muita kauppiaita. Sinäkin voit liittyä joukkoon ja sinullakin voi olla jonain päivänä sama asema ja samat saavutukset kuin minulla nyt. Kun saat voittoa, niin minäkin saan sitä, joten kaikki voittavat. Tämä on taloni Venezuelassa. Tässä on sisäuima-altaani, jossa vietän suurimman osan ajastani. Kaunis Gabriella on nyt täällä kanssani. Täällä on toimistoni. Täällä ansaitsen rahani. Tarvitsen vain kannettavan tietokoneen ja internetyhteyden. Siksi voin käydä kauppaa mistä tahansa paikasta maailmassa. Kun olit vielä pieni ja varttuva lapsi, maailma oli ihmeellinen. Edessäsi oleva elämänpolku oli jännittävä ja koko elämäsi oli edessäsi. Muistatko, mistä unelmoit? Varmaankaan et unelmoinut siitä tilanteesta, missä nyt olet. Olet jumissa työssä, jota tuskin siedät, mutta jota et uskalla lopettaa. Sinulla on sen verran velkoja, että vaikka et koko ajan ajattele niitä, ne eivät koskaan poistu mielestäsi. Ajatukset erääntyvistä laskuista hämöttävät mielessäsi. Sinulla on liikaa stressiä eikä tarpeeksi iloa. Katso, mikä tilanteeni on nyt. Asun Etelä-Amerikassa ja ainoa ongelma mielessäni on sen päättäminen, mihin yökerhoon menen tänä iltana. On ironista, miten kotona on ongelmia, jotka liittyvät maahanmuuttajien Suomeen tulemiseen. Nyt olen itsekin maahanmuuttaja, mutta ainoa ero on, että olen ainoa täällä. Ympärilläni on vain kauniita latinalaisnaisia. Syy sille, että aloit etsiä keinoa ansaita rahaa, oli halu vähentää stressiä ja rentoutua vähän, nauttiaksesi elämästäsi. Kuten minä, minulla on eri tyttö kainalossa joka ilta ja elän täysillä. Koko Binary-kaupan oppipojan idea on jakaa menestyvien kauppiaiden tietoja ja antaa jäsenillemme elämä, jollaisesta he ovat aina unelmoineet. Jos olet yrittänyt edes jonkin aikaa ansaita rahaa internetissä, tiedät jo pienen ikävän salaisuuden, joka yllättää joka kuukausi 10 000 ihmiset, jotka pyrkivät samaan tavoitteeseen kuin sinä. Se on vain niin hemmetin vaikeaa, mutta oikeassa opastuksessa se voi olla helppoa. Et ole koskaan halunnut menettää rahojasi verkossa. Olet vain halunnut voittoja, etkä arvannut kuinka paljon sinun täytyy oppia. Pelkästään online-kaupankäynnin aloittamiseksi sinun täytyy tietää paljon. Tästä syystä online-välittäjät tarjoutuvat ottamaan rahasi ja muuttamaan ne miljooniksi. He ottavat kovalla työllä ansaitsemasi rahat ja riskeeraavat ne liiketoiminnassa, joista sinulla ei ole mitään käsitystä. He haluavat pitää sinut pimennossa siitä, miten helppoa online-kaupankäynti todella on. Saatat kysyä, miksi? Kerron sinulle 2 syytä. Ensimmäinen syy on, että sinun todella täytyy tietää, miten olla finanssialan ennustaja ja markkinoiden asiantuntija. Jos haluat ansaita rahaa verkossa, se ei ole niin helppoa kuin kaikki tarinat yhdessä yössä syntyneistä miljonääreistä antavat ymmärtää. Tarvitaan ainakin 50–60 työtunnin viikkoja. Toinen syy on, että sinä rahoitat heidän elämäänsä. Heidän upeat matkansa luksuslomille, tyylikkäät kotinsa ja lukemattomia öitä klubeilla. He haluavat sinun pysyvän köyhänä, koska se kuuluu heidän liiketoimintaansa. Näin siis annat heille jatkuvasti kovalla työllä ansaitsemasi rahat sijoitettaviksi. Hyvä uutinen on, että sinun ei tarvitse kustantaa heidän unelmiaan ja ylellistä elämäänsä, ja sinun ei tarvitse opetella kaikkea edellä mainittua saadaksesi sen, mitä tulit todella hakemaan. Halusit vain rahaa ja voit saada sitä paljon. Voit ansaita sitä kotoa käsin vain tietokonetta ja internetyhteyttä käyttäen, työskennellen alle tunnin päivässä ja nähden hyvin vähän vaivaa. Tämä on mahdollista, vaikka sinulla ei olisi lainkaan aiempaa kokemusta ja vaikka sinulla ei olisi juurikaan teknisiä taitoja. Eikä sinun tarvitse ostaa jatkuvasti uutta materiaalia tai opetella kaikenlaista roskaa, koska järjestelmä, jonka aion näyttää sinulle, ei vaadi mitään sellaista. Mitä haluaisit tehdä näillä uusilla tuloillasi? Haluaisitko parannella autoasi, remontoida taloasi, maksaisitko laskujasi, lähtisitkö luksuslomalle? Tai ehkä vain lepäisit vähän aikaa ja ottaisit rennosti? Näillä rahoilla voisit jättää taaksesi päivittäisen 8–4 raatamisen.
voisit elää arvostasi elämää, jollaisesta olet aina unelmoinut. Ansaitset sen kaiken. Voit päästä samaan tilanteeseen, jossa minä olen nyt, koska minä olen todellakin ollut aikoinani samassa tilanteessa kuin sinä. Kuinka siis voit muuttaa unelmasi todellisuudeksi? Annan sinulle kaikki yksityiskohdat siitä, miten voit tehdä sen. Se on helppoa ja nopeaa, ja sen on todistettu toimivan luotettavasti. Katso pikaisesti kaupankäyntitiliäni. Näet sen tämänhetkisen saldon. Olen ansainnut nämä rahat viimeisten parin viikon aikana. Se ei ole lainkaan vaikeaa. Tämän 2 viikon aikana ansaitsin 12 458 € binary-optioilla, ja tämä on vain yksi tileistäni. Työskentely tapahtuu mukavasti kotoa käsin, jos edes haluat kutsua nappien painolla työskentelyksi. Ja tähän tarvitaan vain noin tunti päivässä. Asetetaan vain kauppa toisensa jälkeen ja voitetaan uudelleen ja uudelleen. Kabandle-järjestelmä varmistaa tämän menetelmän toiminnan. Esittelen sinulle kaupankäyntijärjestelmän, joka on niin idioottivarma, että kuka tahansa voi oppia käyttämään sitä. Sen nimi on Kabandle-järjestelmä. Se hyödyntää monia finanssialan työkaluja kohde-etuuksien hintojen ennakoimisessa. Sen avulla voidaan arvioida, mihin suuntaan hintojen trendi kulkee ja kuinka kauan. Se ei ole arvaus, vaan pätevä menetelmä ansaita rahaa osakemarkkinoilta. Jos seuraat ohjeitani, voit oppia Kabandle-järjestelmän hyvin lyhyessä ajassa. Kun olet oppinut järjestelmän, voit aloittaa rahan ansaitsemisen. Oletko koskaan kuullut binary-optioista? Nimi saa ne kuulostamaan monimutkaisemmilta ja arvotuksellisimmilta kuin ne ovat. Asia on itse asiassa hyvin yksinkertainen. Binary-optiolla voit tehdä sijoituksen osakkeesta kuten Apple tai Facebook, tai hyödykkeestä kuten kulta tai hopea, tai valuuttaparista kuten Yhdysvaltojen dollari ja euro, mutta et lukitse kovalla vaivalla ansaitsemisi rahoja kuukausiksi tai vuosiksi kerrallaan siinä toivossa, että sijoituksesi kasvaa 1 tai 2%. Sen sijaan sijoituksesi koskee sitä, että liikkuuko osakkeen, hyödykkeen tai valuuttaparin arvo ylös vai alaspäin valitsemasi ajanjakson, kuten päivän tai vain 60 sekunnin aikana. Ja minulla on menetelmä, jonka haluan jakaa kanssasi, ja jossa on selkeät indikaattorit kohde-etuuden hinnan suunnasta. Kerron tästä kohta lisää. Voittosi voi olla 80, 190 tai jopa 450%. Kuvittele voivasi tuplata rahasi minuuteissa, uudelleen ja uudelleen, ja ystäväni, tämä on lyhyt selitys siitä, miten binary-optiot toimivat. Saatat kysyä miksiään kanssani tiedon tästä kaikesta. Binary-kaupan oppipoika on projekti, jossa menestyksekkäät kauppiaat auttavat toisia kauppiaita. Sinäkin voit kuulua joukkoon ja auttaa muita menestymään. Kun ohjaan menestyvästi kauppaa käyviä ystävieni kaupankäyntiympäristöön, he antavat minulle 0,4% osuuden voittavista kaupoistaan. Se on pieni osuus, mutta voin kertoa, että koska ihmiset voittavat niin usein, siitä syntyy valtavasti voittoa. Tietenkään tämä prosenttiosuus ei ole pois voitoistasi. Välittäjillä on palkkiojärjestelmä, joka rohkaisee kauppiaita saamaan ystäviään mukaan. Ennen kuin kerron lisää järjestelmästä, haluaisin esitellä itseni. Olen Mikael Helberg ja tiedän millaista on kokea vaikeuksia. Tiedän millaista on olla pohjalla ja yrittää päästä sieltä pois tavoitellen paikkaa huipulla. Tiedän, miten tuskastuttavaa on yrittää saada rahat riittämään laskujen maksuun viikosta toiseen, seuraavaa palkkapäivää odotellessa. Opiskelin matematiikkaa yliopistossa ja minusta tuli lukion matematiikan opettaja. Tein aina pitkiä työpäiviä, mutta ei kestänyt pitkään ennen kuin siirryin muualle ja aloitin kaupankäynnin itsekseni. Kotona, omilla ehdoillani. Aloin kasvattaa omaisuuttani Forexissa ja menestyin siinä. Se oli minulle järkeen käyvää ja helppoa. Kysehän oli valuutoista, matematiikasta ja trendeistä. Rakastin sitä, mutta eräänä päivänä törmäsin johonkin vielä yksinkertaisempaa. Siinä saatoin saada 80, 90, 100, 200 tai jopa 300% voittoa minuuttien sisällä, melkein ilman vaivannäköä. Olin löytänyt binary-optiot. Tietenkin minun täytyy sopeuttaa taitoni ja järjestelmäni binary-optioihin. Ne olivat kuumimmat uudet markkinat, joilla kuka tahansa saattoi voittaa käymällä kauppaa itsekseen käyttäen yksinkertaista, mutta erittäin tehokasta järjestelmääni. Keräten voittoja johdonmukaisesti päivä toisensa jälkeen, ja 2 viime vuoden aikana olen säätänyt ja hionut binary-optiokaupankäynnin strategiaani sellaiseksi kuin se on tänään. Olen testannut sitä uudelleen ja uudelleen, ja nyt tuloksena on uskomattoman tehokas korkean voittoprosentin järjestelmä, jonka avulla kuka tahansa, jopa täysi aloittelija, voi tehdä kauppaa voitokkaasti. Tämä on siis kotona ansaittua rahaa omalla tietokoneellasi ja lyhyessä ajassa. Sinulle jää aikaa tehdä mitä vain haluat, ilman että sinun tarvitsee enää huolehtia rahasta. Raha, vapaus, aika, tehdä mitä haluat ja milloin haluat. Ja sinun ei tarvitse olla huolissasi tungoksesta tai kilpailijoista.
ei ole väliä, onko kaupankävijöitä 1 vai miljoona, järjestelmä toimii aina samalla tavalla. Tiedäthän, kun tulen vanhemmaksi ja ehkä hieman viisaammaksi, katson taaksepäin nuorena oppimiini asioihin. Katson niitä matemaatikkoja, joista ja joilta opin. Yksi suosikeistani oli aina Isaac Newton. Tiedäthän se tyyppi, joka muistetaan kuuluisasta putoavasta omenasta. Eräs hänen sanomansa asia on aina saanut minulta vastakaikua. Hän sanoi kerran, että rakennamme liian monia muureja emmekä tarpeeksi siltoja. Minä olen sitä mieltä, että kaikki nämä urat verkossa, joita monet kaupittelevat, ovat muureja. Muurit pitävät sinut poissa menestyksestä, niiden yli on vaikea kiivetä ja useimmat eivät koskaan pääse huipulle. Minä tarjoan sinulle siltaa. Se on helppo ja suora reitti oikeisiin rahoihin. Kuka tahansa kokemusta ja aiemmasta menestyksestä riippumatta voi kävellä tämän sillan yli ja löytää sen menestyksen, mistä on aina unelmoinut. Saatat kokea olevasi jumissa työssäsi, jossa panat hikihatussa 8–4. Saatat kokea velkojen ja laskujen olevan taakkana. Sinua saattaa ärsyttää, että herätyskello määrää milloin aloitat päiväsi. Saatat kokea stressiä rahasta tai vain haluat sitä lisää. Siinä tapauksessa sinun pitää keskittyä täysipainoisesti siihen, mitä aiot tehdä. Sinun pitää eliminoida muut häiriötekijät ja tehdä juuri kuten sanon. Tiedän oman kokemukseni perusteella, että tämä toimii. Mitään asennusta tai asetuksien määrittämistä ei tarvita, eikä tähän liity pitkää oppimiskäyrää. Voit vain seurata ohjeitani, kirjautua sisään ja klikata nappulaa saadaksesi rahaa. Jos hallitset riittävästi tekniikkaa osataksesi kirjautua Facebookiin ja klikata tykkäysnappulaa, niin sinulla on myös tähän tarvittavat taidot. Olen vakuuttunut, että kun näet miten tämä toimii, toivot, että olisit aloittanut jo kauan sitten. Kysyn siis sinulta. Kun heräät huomenna, haluatko herätä samalla tavalla kuin tänään? Haluatko miettiä jossain mielesi perukoilla rahahuolia, laskuja ja velkoja? Vai haluatko herätä tietäen, että sinulla on uusi polku, jota pitkin voit matkustaa sellaisen elämään, josta olet aina unelmoinut? Tämä ei ole mikään teoria. Tämä ei ole villi arvaus siitä, miten voit ansaita rahaa. Se on testattu ja todistettu yli 1384 kaupassa pelkästään viime kuun aikana. Lopeta muille työskentelyä ja ala työskennellä itsellesi, omilla ehdoillasi. Lopeta vaikeuksien kanssa kamppailu ja ala elää omilla ehdoillasi. Pääset alkuun vain katsomalla seuraavat 5 minuuttia videosta. Näytän sinulle askel askeleelta, miten idioottivarmalla menetelmälläni voit ansaita rahaa binary-optiokaupan käynnissä. Käytän 3 työkalua rahojeni ansaitsemiseen. Ensinnäkin käytän välittäjäalustaa. Toiseksi käytän kynttiläkaavioita ja kolmanneksi käytän tiettyjä indikaattoria, joita kutsutaan Bollinger-nauhoiksi. Seuraavaksi selitän tarkalleen, mitä nämä työkalut ovat ja miten käytän niitä rahan ansaitsemiseen. Aivan ensimmäiseksi sinun pitää avata välittäjätili. Omasta mielestäni PD Suisse on paras vaihtoehto. Heillä on mahtava käyttöliittymä sekä luotettava talletus- ja nostopalvelu. Toinen mahtava seikka on se, että heillä on erinomainen myös suomea puhuva asiakaspalvelutiimi, joten voit aina puhua tilinhoitajallesi, jos sinulla on ongelmia. Sinun täytyy rekisteröityä ja tallettaa hiukan rahaa päästäksesi alkuun. Minimitalletus on 100 €, mutta suosittelisin 200 € talletusta alkuun pääsemiseksi. Tällä tavoin voit varmistaa, että saldosi riittää vahvaan aloitukseen. Eräs mahtava seikka binary-optioihin liittyen on se, että et osta osakkeita, vaan ennustat tietyn kohdeetuuden hintakehityksen suuntaan. Ei ole väliä, onko suunta ylös vai alaspäin. Tärkeintä on, että voit ennustaa hintatrendit. Minun menetelmälläni on erittäin helppoa. Jos siis ajattelet, että hinta putoaa, klikkaat put. Ja jos taas ajattelet, että hinta nousee, klikkaat call. Näin yksinkertaista se on. Käyttäen kynttiläkaavioita ja Bollinger-nauhoja yhdessä voit ennustaa, milloin hintatrendit tapahtuvat ja mihin suuntaan ne liikkuvat. Käsitelläänpä seuraavaksi kynttiläkaavioita. Perinteiset osakekaaviot ovat luultavasti sinulle tuttuja. Ne eivät ole kovin hyödyllisiä ja siitä syystä ammattikauppiaat käyttävät kynttiläkaavioita. On olemassa 3 erilaista trendiä, jotka sinun tulee ymmärtää. Nousevat trendit, laskevat trendit ja staattiset trendit. Vain nousevat ja laskevat trendit ovat hyödyllisiä meillä, koska voimme tehdä voittoa vain kun markkinoilla on nouseva tai laskeva trendi. Etsimme erityisesti johdonmukaista nousevaa tai laskevaa trendiä Bollinger-nauhojen välillä. Kerron tästä aiheesta kohta lisää. Punainen kynttilä tarkoittaa, että hinta putoaa ja vihreä kynttilä tarkoittaa, että hinta nousee. Työmme alkaa, kun näemme nousevan tai laskevan trendin. Jos kaaviot näyttävät staattisen trendin, pysymme siitä kaukana ja etsimme toisen valuuttaparin kaupankäyntiä varten. Kolmas käyttämäni työkalu on nimeltään Bollinger-nauhat. Käytän niitä yhdessä kynttiläkaavioiden kanssa.
Ne edustavat ylempää kohdeetuuden keskihintaa, keskimmäistä kohdeetuuden keskihintaa sekä alempaa kohdeetuuden keskihintaa. Kohdeetuuden hinta liikkuu aina ylemmän ja alemman keskiarvon välillä. Ja tässä voit nähdä, että kun vihreä tai punainen kynttilä osuu ylä- tai alanauhaan, niin vastakkainen kynttilä seuraa pian. Kuten näet tässä, punainen kynttilä osui ylempään Bollinger-nauhan ja hinta putoaa jälleen minä hetkenä hyvänsä. Bollinger-nauhat ovat indikaattoreita, jotka auttavat meitä arvioimaan, milloin hintatrendi muuttuu. Kun Bollinger-nauha kulkee kynttiläkaavion läpi, trendin suunta tulee todennäköisesti muuttumaan. Muuttumisen jälkeen hintatrendi jatkuu samaan suuntaan, kunnes se saavuttaa vastakkaisen Bollinger-nauhan. Nyt kun osaat ennustaa, milloin hintatrendi muuttaa suuntaa, voit mennä välittäjäalustalle ja asettaa panoksen trendin suunnasta ja voittaa uudelleen ja jatkaa rahan ansaitsemista niin pitkään kuin haluat. Paras kaupankäynnin kohde on valuuttaparit, koska niiden hinnoissa on yleensä hyviä vaihteluja. Lyhyesti sanottuna valuuttapari on valuuttakurssi, joka näyttää yhden valuuttayksikön suhteellisen arvon verrattuna toisen valuuttayksikköön. Minulla on aina kohteena valuuttapareja, joissa tapahtuu paljon muutoksia ja joilla on vahvoja nousevia ja laskevia trendejä. Suosittelen, että käyt kauppaa vain kun markkinoilla on paljon tapahtumia. Tämä tarkoittaa normaaleja työtunteja arkisin eikä viikonloppuisin. Käyttämämme optio välittäjäalustallamme on 60 sekunnin optio. 60 sekuntia viittaa ajanjaksoon sijoituksen aloitusajasta sen päättymisaikaan. Ajatellaan esimerkiksi, että teet sijoituksen osakkeen hinnan laskusta, mikä tarkoittaa, että klikkaat Put-nappulaa. Olet nyt ennustanut, että kohteetuuden hinta on 60 sekunnin kuluttua alhaisempi kuin 60 sekunnin ajanjakson alussa. Minun järjestelmässäni tärkein tapahtuma on se, kun kynttiläkaavio koskettaa ylempää tai alempaa Bollinger-nauhaa. Tämän tapahtuessa trendi kääntyy ja jatkuu ylös tai alaspäin, kunnes se saavuttaa vastakkaisen Bollinger-nauhan. Tämän ennustuksen avulla voimme tietää, miten kohteetuuden hinta nousee ja laskee, joten voimme saada taloudellista voittoa tällä ennustuksella. Jotta asia olisi mahdollisimman selvä, teen nyt pari kauppaa, jotta näet järjestelmäni toimivan käytännössä. Tämä on sivu, jota käytän kaupankäyntiin valuuttapareilla. Videon alla on linkki samanlaiselle sivulle. Ensimmäiseksi meidän täytyy kytkeä Bollinger-nauhamme päälle ja se onnistuu klikkaamalla täältä ja valitsemalla ne. Kuten näet, saatavilla on monia indikaattoreita, mutta ainoa josta välitämme on Bollinger-nauhat. Näemme tässä muutamia valuuttapareja, kuten Australian dollari suhteessa Yhdysvaltain dollariin sekä euro suhteessa Australian dollariin. Kun katsomme näitä kaavioita, näemme, että niissä on jotenkin ihan hyviä trendejä, mutta ei mitään fantastisia. Tässä on hiukan muutosta, kuten jotenkin vakaita nousevia ja laskevia trendejä, jollaisia etsimme. Niin ja tässä näet punaisen laskevan kynttilän koskettaneen alempaa Bollinger-nauhaa. Tämä tarkoittaa, että seuraava kynttilä tulee olemaan vihreä kynttilä. Nyt menemme kaupankäyntialustaan ja valitsemme 60 sekunnin optiot. Valitaan sama valuuttapari kuin äskeisessä kaaviossa, eli euro suhteessa Australian dollariin. Nyt klikataan Call, eli nouseva hinta. Klikataan hyväksyntää ja kohde on nyt hyväksytty. Kuten näet, avoimet kohteet välilehdeltä näemme kaikki tiedot kauppaamme liittyen. Siirrytäänpä nyt hetkeksi takaisin kynttiläkaavioihin. Kuten voimme nähdä, punainen kynttilä on yhä punainen. Seuraavan kynttilän pitäisi ilmestyä millä sekunnilla hyvänsä. Katsopas, kynttilä nousi äkillisesti. Se on yhä punainen, mutta se on hyvä merkki siitä, että hinta on ponnahtanut ja se kääntää trendin suunnan. Kaupankäyntialustallamme avoinna oleva kohde on yhä punainen, mikä tarkoittaa, että kohdeetuuden hinta on yhä alle osumahinnan. Niin ja nyt se palaa takaisin. Yksi asia, mitä kannattaa muistaa online-kaupankäynnissä on rauhallisena pysyminen. Voittaminen voi olla jännittävää, mutta sinun pitää yrittää pitää pääsi kylmänä varmistaaksesi, että voitetut tai hävityt kaupat eivät vaikuta päätöksentekoosi. Sinun tulee pysyä rauhallisena voidaksesi tehdä perusteltuja ja järkeviä sijoituspäätöksiä. 18 sekuntia jäljellä. Tämä järjestelmä ei ole uhkapeliä eikä arvaus, vaan pätevä tapa ennustaa hintatrendejä ja ansaita rahaa niissä lyhyessä ajassa. Vain 60 sekunnissa. Heti kun kynttilä koskee ylempää tai alempaa Bollinger-nauhaa, hinta kääntää trendisuuntaa. Nyt näet sen. Vain 2 sekuntia jäljellä, eli kauppa on lähes suljettu. Sen varmistamiseen kuluu hetki ja näet, että olemme voittaneet. Hypätään seuraavaksi takaisin kynttiläkaavioon. Näemme valtavan nousun hinnassa. Tämä on niin merkittävä nousu, että trendi saattaa olla hiukan vaikeasti ennakoitava, joten katsotaan mitä tapahtuu muissa valuuttapareissa. Tässä meillä on euro suhteessa Japanin jenin, jossa punainen kynttilä koskee alempaa Bollinger-nauhaa, mikä tarkoittaa, että hinta kääntyy nyt. Siirrytään siis alustalle ja tarkistetaan oikea kohdeetuus ja klikataan Call panostaaksemme nousevaan hintaan. Ja klikataan Hyväksy.
Kaikki tiedot kaupasta ovat nähtävissä avoimien kohteiden välilehdellä. Siinä myös näkyy kohdehinta, eli hinta, joka kohteelle oli kun teit kaupan. Ja tässä näkyy tämänhetkinen hinta. Tässä tapauksessa, koska valitsin call eli nousevan hinnan, haluan, että päättymishetkellä hinta on korkeampi. Jos olisin valinnut put laskevan kohdeetuuden hintaan, olisin ennustanut, että päättymishetkellä hinta tulee olemaan matalampi. Olemme pikakelanneet tämän kaupan päättymisvaiheeseen. 3, 2, 1. Varmistetaan ja tuloksena on häviö. Näin tapahtuu toisinaan järjestelmää käytettäessä, mutta se on ok. Joskus, mutta ei kovin usein kohdeetuuden hinnassa on hetkellinen suunnanvaihdos. Kohdeetuuden hintatrendi on suuntautunut ennusteen suuntaan, mutta juuri sillä hetkellä suunta vaihtui hieman, vaikka trendin yleinen suunta jatkuukin yhä. Kun siirrymme takaisin kaavioihin, näemme jälleen punaisen kynttilän, joka kulkee Bollinger-nauhan läpi. Kohdeetuuden hinta vaihtaa ehdottomasti trendisuuntaansa tällä kertaa. Kun siirrymme jälleen takaisin välittäjälle, klikkaamme uudelleen call, koska hinta nousee tällä kertaa varmasti. Ei, odota! Tuplaamme sijoituksen, jotta saamme korvattua hävityn kaupan. Nyt klikataan hyväksyntää ja kuten näemme, kohteemme on hyväksytty. Kelaan tämän kaupan päätösvaiheeseen ja kuten näkyy, olemme voittaneet. Ennustuksen mukaisesti kohdeetuuden hinta nousi 42 pistettä minuutissa. Nyt siirrymme takaisin kaavioihin nähdäksemme mitä tapahtuu. Näemme, että hinta on noussut ja jatkaa nousuaan, kunnes kynttilä koskettaa ylempää Bollinger-nauhaa. Mennäänpä takaisin ja klikataan call, eli ennustetaan hinnan jatkavan nousuaan. Ja jälleen näemme kohteemme tullaan hyväksytyksi. Järjestelmäni on idiootti varma tapa ansaita rahaa, mutta vain jos noudatat järjestelmää tarkasti. Lue kynttiläkaaviot huolellisesti ja tutki eri kaavioita kuten olen näyttänyt. Näin löydät tuottoisimmat trendit kullakin hetkellä ja kun kynttilä läpäisee Bollinger-nauhan, se on vaihtamassa suuntaan. Tämä on mahtava järjestelmä, koska et tarvitse mitään finanssialan tietoja, vaan riittää kun tutkit kaavioita sekä toimit kun kaavion kynttilät koskettavat ylä- ja alareunan Bollinger-nauhoja. Silloin sinun tulee käyttää trendiä hyväksesi ja käydä kauppaa. Ja tällä tavalla ansaitset rahaa, nopeutan kaupan näyttääkseni sen tuloksen. Ajattele kuinka paljon rahaa voit ansaita puolessa tunnissa, jos tiedät mihin suuntaan kaavioiden trendit kehittyvät. Järjestelmäni avulla tiedät sen. Seuraavan järjestelmän helppoja askelia, niin alat ansaita rahaa. Analysoi kaavioita ja kun saat signaalin, joka on samanlainen kuin meidän esimerkeissämme, toimi sen mukaan. Hintatrendin suunnanmuutos on varmaa, johdonmukaista ja helppoa ennustaa. Älä käy kauppaa vain ansaitaksesi miljoonia. Käy kauppaa matkustaaksesi, toteuttaaksesi unelmiasi ja täyttääksesi rakkaimpisi toiveet. Käy kauppaa, jotta voit jälleen olla se lapsi, joka oli täynnä ihmetystä ja jolla oli koko maailma edessään. Rakenna siltoja, älä muureja. Tämä on mahdollisuutesi. Etsi niitä, jotka tarttuvat siihen. Jos et ole vakavissasi, älä tuhlaa aikaamme. Jos haluat olla binärikaupan oppipoika, nyt on tilaisuutesi. Toimi heti ja opettele tämä järjestelmä. Jos et ole 100% varma, etsi muualta. Haluatko tosissasi muuttaa elämäsi? Oletko vakavissasi aikeissa saavuttaa taloudellisen riippumattomuuden? Oletko vakavissasi liittymässä menestyksekkäiden kauppiaiden joukkoon ja antamassa minun auttaa sinua? Todista se. Ota järjestelmä käyttöön ja katsotaan löytyykö sinulta se, mitä menestykseen vaaditaan. Tässä on siltasi. Ylitä tämä silta ja ala ansaita rahaa, jotta voit saada sellaisen elämän, mistä olet aina haaveillut. Nähdään sillan toisella puolella.